Tervetuloa tutustumaan Swingio-pilvipalvelun uusiin ominaisuuksiin. Swingio-pilvipalvelu päivittyy 2.10. torstaina iltana. Ja tässä esityksessä on lyhyesti koottuna päivityksessä tulevat isoimmat muutokset ja näkyvimmät muutokset loppukäyttäjille. Mun nimi on Jarkko Pietikäinen ja tulen esittelemään teille tässä esityksessä lyhyesti tulevat muutokset ja näyttämään ne myös käytännössä. Aluksi lyhyesti itse Swingio-palvelusta. Kyse on pilvipalvelusta, joka on työn sähköinen päiväkirja kaikenlaiseen operatiiviseen tekevään työhön erikoistunut. Sovelluksen tai palvelun avulla voidaan hallita tehtäviä, voidaan luoda yrityskohtaisia lomakkeita, erilaisia prosessiin liittyviä asioita. Tämän palvelun keskeinen kehittämisnäkökulma on ollut helppo käytettävyys, eli pyritty siihen, että tämä palvelu on käytettävissä erilaisilta älylaitteilta, tableteilta mahdollisimman laajasti ja myös erittäin helppokäyttöisesti, jotta tämä on käytettävä ja toimiva ratkaisu myös siellä tekevässä työssä. Yksi tämän palvelun ominaisuuksia on hyvin vahva sosiaalisista medioista tuttu tapa toimia ja käyttää tietojärjestelmiä, kuten kuvien käyttäminen hyvin vahvana osana myöskin sitä vuorovaikutuksen lisäämistä työssä. Mutta mennään itse päivitykseen. Eli meidän päivityksen teemana on selkeästi parempi asioiden seurattavuus. Eli me ollaan keskitytty tässä seuraavassa päivityksessä parantamaan sitä, miten jokainen käyttäjä pystyy paremmin pysymään ajan tasalla siitä, mitä päiväkirjassa tapahtuu ja mitä päiväkirjaan kirjattujen kirjauksen käsittelyssä tapahtuu. Ja tähän liittyen niin meillä tulee kokonaan uudenlainen tapa lajitella kirjausvirtaa. Eli sen sijaan, että kirjausvirta normaalisti päiväkirjassa näyttää uudet kirjaukset luontijärjestyksessä, niin me voidaan nyt seurata myös kirjausvirtaa tapahtumajärjestyksessä. Eli kun mihin tahansa kirjaukseen tehdään uusia kuittauksia tai niihin kommentoidaan, niin tämä vaikuttaa sitten tähän lajittelutapaan. Me pysytään helposti koko ajan tasalla siitä, mitä kirjauksia milloinkin työstetään. Ja tämä sama ominaisuus on myös kirjauskohtaisessa tapahtumalogissa ja menee niin pitkälle, että jokaisen kirjauksen kaikki tapahtumat kirjataan nyt logiin. Me pystytään jälkikäteen avaamalla kirjaus pystytään tutustumaan siihen, kuka kirjauksen on muokannut, kuka kirjausta on kommentoinut, kuka on merkannut nähdyksi ja milloin. Kaikki tapahtumat jää talteen myös jatkojalostamista varten. No sitten yksi edelleen seurattavuutta parantava ominaisuus on kirjaus- ja tehtävävirrassa näkyvät tiedot. Nyt pääkäyttäjä pystyy asiakkaan päiväkirjaan määrittämään, että siellä kirjauksien yhteydessä jo heti siinä päiväkirjan aloitusnäkymässä niin näkyy myös muuta dataa kyseisestä kirjauksesta. Eli lähinnä esimerkiksi kirjaukseen liittyvä projekti voidaan laittaa näkymään jo heti tässä kirjausvirrassa. Vastaavasti tehtävät esimerkiksi voi sisältää vaikka asiakastiedon jo ilman, että tarvitsee avata sitä itse tehtävää ja katsoa sen metatietoja. No sitten viimeisenä meillä on vielä mobiililiittymän parannukset, jolla tarkoitetaan tässä sitä kaikkein pienintä käyttöliittymää, eli älypuhelimella käytettävää käyttöliittymää, ja siellä ollaan tehty parannusta sen käytettävyyden suhteen. Se on huomattavasti selkeämpi käyttää tämän päivityksen jälkeen, kuten kohta nähdään. Ja pitemmittä puheitta mennään demoon, eli mennään katsomaan näitä uusia ominaisuuksia ihan käytännössä. Siirrytään tuonne selaimeen. Tässä mulla on auki swingio.fi-sivusto, joka on muutenkin hyvä paikka, jos haluatte käydä tarkemmin tutustumassa itse Swingio-palvelun sisältöön tai palvelun ominaisuuksien. Sieltä löytyy myös etusivulta video, josta voi käydä katsomassa ihan käytännössä, miten Swingio
palvelua voidaan käyttää työssä. Mutta me mennään tästä suoraan sinne Swingio-palveluun. Eli kirjaudutaan swingio.com kautta demo osoitteella. Tyypillisestihän Swingioon kirjaudutaan nimenomaan swingio.com kautta yrityksen nimi, jolla päästään kirjautumisruutuun. Ja mä kirjaudun tässä demon yhteydessä nyt sitten Martti Mestari nimisenä käyttäjänä tänne järjestelmään. Ja kirjaudutaan sisään, niin meille aukeaa päiväkirja. Eli nyt heti tässä alkuvaiheessa, kun päiväkirja avautuu, niin me nähdään jo heti, että täällä on tapahtunut muutoksia. Eli tämä ensimmäinen asia, eli viimeiset muutokset näkymät tulee näkyviin tähän vasempaan reunaan, jossa me voidaan valita tämän kirjausvirran järjestys. Eli joko niin, että uudet kirjaukset tulee ensimmäisenä tai sitten viimeiset muutokset. Ja oletuksena ennen tätä päivitystä, niin tämä uudet kirjaukset on se perinteinen näkymä, mitä on tähän asti käytetty. Ja ennen kuin mennään katsoa sitä, me vielä vaihdan tuolta toisen päiväkirjan käyttöön. Otetaan tuolta tuo laatukirja ja käytetään sitä tässä esimerkissä. Ja nyt tässä päiväkirjassa mä valitsen tuolta viimeiset muutokset, niin nähdään, että tämä kirjausvirta, mikä nyt piirtyy tähän oikealle, niin tulee siinä järjestyksessä, milloin tähän kirjauksiin on tapahtunut muutoksia. Eli tässä esimerkiksi nähdään, että Martti Mestari on kommentoinut tätä viimeistä kirjausta kello 11.40 tänä päivänä, ja se on viimeisin tapahtuma, mitä nyt tässä päiväkirjassa on tähän mennessä tapahtunut. Ja se näkyy nyt esimerkiksi niin, että jos mä menen vaikka täällä olevaan kirjaukseen ja merkkaan tämän kirjauksen nähdyksi, ja sen jälkeen avaan tämän näkymän uudelleen, niin huomaatte, että se kyseinen kirjaus on noussut tämän pinon päällimmäisessä, koska siellä on nyt tapahtunut viimeisin muutos nyt Martti Mestarin toimesta ja niin edelleen. No, miten nämä sitten näkyy myöskin siellä tapahtumalogissa, nämä samat asiat. Eli jos otetaan täältä vaikka tuommoinen tehtävä auki ja tarkastellaan sitä tehtävää vähän lähemmin, niin täällä tehtäväkirjausnäkymässä, niin täältä meiltä löytyy valikon takaa toimintotapahtumahistoria. Ja tämä tapahtumahistoria valitsemalla, niin me saadaan tämmöinen lista ja logi kaikista tapahtumista, mitä tähän kirjaukseen liittyy. Eli tässä esimerkiksi nähdään, että tämä kirjaus on merkitty nähdyksi Martti Mestari ja Elina Mäkisen toimesta ja myös Marja Virtasen toimesta, ja Martti Mestari on sitten viimeksi myöskin kommentoinut. Eli tämä logitieto tallentuu nyt jatkossa kaikkiin kirjauksiin, mitä tänne päiväkirjaan syötetään. No sitten myöskin yksi uusi ominaisuus, mikä liittyy tähän uuteen päivitykseen, niin me pystytään tuomaan tänne kirjausnäkymään, riippumatta oikeastaan, että kummassa tahansa näistä uusista näkymissä ollaan, niin voidaan tuoda tänne lisätietoja näkyviin jo tässä kirjausvirrassa. Eli jos mä esimerkiksi luodaan tänne uusi kirjaus, on vaikka laatupoikkeama havaittu, ja valitaan lisätieto metatietovalinnoista, että tässä on kyse laatupoikkeamasta. Määritellään se esimerkiksi sille jakeluryhmä, se menee esimerkiksi esimiehelle tiedoksi, ja laitetaan sinne vaikka pari asiayhteyttäkin vielä mukaan noin niin kuin esimerkkinä, ja sitten julkaistaan kirjaus, niin miten tämä kirjaus poikkeaa nyt esitysasultaan aikaisemmasta, niin nyt meille tulee tänne kirjauksen alkuun näkymiin laatupoikkeama, ja tämä on nyt toiminnallisuus, mikä tulee tässä seuraavassa päivityksessä kaikille asiakkaille oletuksena, mutta tätä voi toki sitten oman tarpeen mukaan muuttaa. Eli sinne oletuksena tulee tämä dokumenttityyppi näkyviin, mutta yhtä lailla tuohon laatupoikkeamakohtaan voidaan sitten halutessa tuoda vaikka projektin numero tai asiakkaan nimi tai niin edelleen. Ja vastaavasti samanlainen ominaisuus on myös tehtävissä. Että jos otetaan se sama kirjaus tästä muokkaustilaan ja tehdään semmoinen muutos, että tehdään tästä tehtävä.
ja laitetaan tänne laatupoikkeamaan korjaus. Ja määritellään sille vaikka eräpäivä. Ja ne esimiehet, mitkä äsken jo valittiin, niin voi esimerkiksi olla tämän tehtävän suorittajia, tallennetaan se. Niin nyt nähdään jo itse asiassa tässäkin, että tuolla tehtävätiedoissa näkyy myöskin metatietoa nyt. Eli tänne voidaan tuoda tämmöinen oma otsikko tänne tehtävän sisälle. Eli kun katsotaan tätä kirjausvirtaa, niin sen lisäksi, että kirjauksella voi olla otsikko, niin myös tehtävällä voi olla otsikko. Ja tässä tapauksessa tehtävän otsikkona on nämä asiayhteydet, mitä siinä tehtävään on lisätty. Mutta korostan edelleen, että yhtä hyvin siihen voi tuoda vaikka asiakkaan nimen tai projektin numeron, mitä tahansa tietoa, mitä siihen kirjaukseen on muutenkin metatiedolla kirjattu. Sitten vielä yksi ominaisuus, mikä tulee tässä uudessa versiossa, ja se on tämä mobiililiittymä. Sitä varten niin pienennetään tuota meidän ruutua, niin nähdään. Eli mobiililiittymällä älypuhelinkäytössä tarkoitetaan tätä kaikkein pienintä näyttötilaa, mikä on käytettävä myöskin tuolla puhelimessa, älypuhelimessa. Ja tästä näette heti oikeastaan, että tämä viimeisimmät muutokset, ominaisuus, mitä tuossa äsken katsottiin isolla näytöllä, niin viimeiset muutokset niin toimii yhtä lailla myös täällä mobiilikäytössä. Myös mobiilikäytössä voidaan seurata, kuka on tehnyt mitäkin muutoksia viimeksi mihinkäkin kirjaukseen, samoin kuin nämä lisätietokentät ja muut on myös täällä näkyvissä. Mutta se, mikä täällä on nyt parantunut aikaisempaan versioon mennessä, tai aikaisemman version jälkeen, niin on se, että kun me avataan täältä yksittäinen kirjaus, niin nyt me selkeästi jo tämä yläpalkki täällä älypuhelimen ylin rivi kertoo meille suoraan, että me ollaan nyt yksittäisen kirjauksen näkymässä. Eli tässä me pystytään käsittelemään tätä yhtä kirjausta, kommentoimaan, lukemaan kirjaukseen liittyviä asioita, niin kuin esimerkiksi sitä uutta tapahtumahistoriaa, joka on myös tietenkin täällä puhelimessa myös käytettävissä. Ja tästä tilasta päästään takaisin siihen kirjausvirtaan tuolla nuoli vasemmalla painikkeella, jolloin meidän on huomattavan helppo navigoida tätä väliä eri älypuhelinlaitteissa. Eli tämän tyylisiä ominaisuuksia oli tässä esityksessä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Ja tosiaan niin päivitys tehdään torstaina 2.10. noin kello 18 jälkeen, eli se on 3. päivä alkaen sitten nämä edellä mainitut ominaisuudet on kaikkien asiakkaiden käytössä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tästä löytyy vielä yhteystiedot ja puhelinnumero, jos haluatte lisätietoja itse Swingiosta tai päivitykseen liittyen. Kiitoksia.